tukkani tyttö. Mikä on tuo juoma? Mitäs se teille kuuluu? Ajattelin vain, jos viereesi voisin hetkeksi istua. Ei se niin vain käy, tumma poika. Aurinko menee mailleen, on jo myöhä. En viivy enää kauaa. Tässä ei ole tilaa. Mutta etkö tiedä, kuka olen? Kaupungin mahtavimman mopoauton omistaja. Voin saattaa sinut kotiin, vihreä silmä. Voi! Mutta isäni ei antaisi. Ja ystävänikin minua moittisivat, jos vieraan poikalapsen kyydillä lähtisin. Mutta tule huomenna tähän samaan paikkaan, niin ehkä tilaa löytyy. Ajattelematta. Sinä olet minun suuri, suuri rakkauteni. Ai! Mitä nyt, vihreä sinä? Etkö sinä rakastakaan minua aina? Käpy. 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 Käpy! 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 Sini, mitä sinä teet täällä? Sinua näkemään, kurja. Mutta rakas,
Mitä kauheita asioita sinä olet nähnyt? Sinä petturi. Olit kommentoinut toisen naisen kuvaa naamakirjassa. Voin sinulle kyllä kaiken parhain päin selittää. Kolmoishymiä! Näinkö sinä olet minut pettänyt? Lupasit minulle avioliiton ja mopoauton. Kumpaakaan sinä et ole pystynyt minulle antamaan. Voi että te miehet olette sikoja. Pelkkää suudelmaa te haette! Ja se rakkaus, mistä te puhutte, on valhetta. Nyt minä vasta tajuan koko tekoni hirveyden. Voi hyvä Jumala, miten saatoin sinulle valehdella. Mutta katso minua nyt, kun tiedät todellisen luonteeni. Oletko minut valmis tällaisena ottamaan?